mä olen siis Anna Puu, joten puut on lähellä mun sydäntä. Mä oon varmaan tosiaan ainut mun ystävistä, joka ei ole joutunut silloin lapsena 6 vuotta. Et mä muistan, että mun niin kiroili, kun joutui istuttamaan jotain männikköä, mäntyä taimia metsään. Meillä ei ollut täällä Itä-Suomessa maita, eikä ole edelleenkään kyllä. Meidän mökillä on vaan tuolla Viitasaaren suunnalla tuolla, mitähän osaa se nyt sitten Suomea onkaan, niin siellä meillä on jonkun verran metsää ja se on luonnontilassa, että ainut mitä sieltä on kaadettu on ne, mitä myrsky on kaatanut. Ja se on oikeastaan semmoista metsää, mistä mä tykkään kaikista eniten, semmoinen, joka on luonnontilassa. Nyt sitten tietysti, kun tuolla Helsingin suunnalla asustelee, niin sitä metsää on vähän vähemmän. Et ennen suurin piirtein, kun astui ovesta ulos ja lähti kavereiden kanssa jonnekin pihalle, niin oli metsässä. Nyt sitä saa vähän silleen hakea. Mutta onneksi me ollaan leiriydytty perheen kanssa semmoiselle paikalle asumaan, että siinä lähtee luontopolku ihan näkee vierestä ja se on tosi kaunista. Ei ne silti ole samanlaiset kuin täällä Itä-Suomessa. Sitten kun tullaan keikkabussilla aina tänne suunnalle, niin kyllä se jotenkin sydän palaa takas kotiin. Kyllä se on niin. Tässä vähän tämmöisenä orgaanisempana versiona tämän uuden tulevan levyn. Tätä avaajaisia varten niin tästä 3 pienestä sanasta niin tämmöinen oma versio, eli tässä on tämä korus, mutta tässä on sitten koko biisin sana. Eli tämä on tavallinen näky Brasiliassa. Okei, ei pidä lukea, että ei mene vahingossa. Mutta sä oot nostanut. Kiitos. Mä ehtee väärillä sanoa. Voit joskus siihen heittää näin. Kiitos paljon.